huomenta kaikille. Alkaa nuo syysillat pimeeneen tässä pikkuhiljaa ja luonnoneläimet lähtee enempi liikkeelle kuin keskikesällä, niin aika viritellä näitä riistakameroita taas toimintaa. Viime syksynähän mä tein semmoisen riistakameravinkkivideo. Laita sen tuohon alas sen videon linki. Värkkäsin silloin vielä puuhun tätä kameraa aina kiinni, vaan se alkoi pikkuhiljaa tympäsen näiden remmien ja saesuotien ja akkujen erikseen kantamisen kanssa. Hukkasin vielä yhdesti tämän microSD-kortinkin kinoukseen, tai siellä se on vieläkin hukassa, mä en sitä löytänyt. Ajattelin, että käytän vaan pelkkää korttia irti, vaan sehän luiskahti tuolta alas, enkä mä sitä löytänyt edes metallin paljastimella siitä juuresta, niin aika viiä tätä hommaa seuraavalle levelille. Eli rakentelin tämmösen jalaa ja sääsuojan tuolle riistakameralle. Tässähän ideana on se, että tuo kamera viritellään tuolla kuuauskuntoon joko sisällä tai mä teen se homma lämpimässä varastossa ja sitten vaan otetaan tämä koko hökötys ja viedään kokonaisena kuuauspaikalle ja asetellaan siellä suoraan ja se on kerralla selvä, ei tarvi mitään säätöjä eikä virityksiä värkätä ulkona. Katsellaanpa sitten vähän yksityiskohtaisemmin tätä, mitä asioita tämmöisen rakentamisessa pitää ottaa huomioon. Ensinnäkin siellä on 30 sentin pätkät betonirautaa, mistä mä tekin nuo jalat. Ja ne pitää olla kohti suoraan, maata kohti, niin sen pystyy yhtä jalakaa kerrallaan polokasemalla, niin asettelee tismalleen suoraan tuo jala. Pehemiä alustaa nurmikkoon tai mehtäpohoja ja uskoisin, että tuo toimii lumeesakin. Kunhan ei käy kovin paljon lämpimänä välillä, että se sulamisen mukana kääntys. Siitä kokemuksia enempi ensi talvena. Sitten mulla on auton vanteen keskiö. Mä oon semmoisen vannekehän joskus tästä ottanut pois, niin mulla on tämmönen keskiö, kun sattuu romuna olemaan. Jos pitkiä matkoja kameraa kantaa, niin ehkä tämä on vähän turhan raskas ratkaisu, mutta silloin voi tämä häkkyrän tehdä vaikka betoniraudasta, niin saa keviämmä. Mulle siihen tuli näppärästi akuun paikka tuohon vanteen keskiöön. Ylemmäs putkeen hitsasi prikaa, johon ajattelin akkutelineen laittaa, mutta tämmönen alasuin käännetty pussi akuun päälle ja tuossa alhaalla, niin se mahtuu olemaan varsin hyvin tuossa. Kameran kiinnitystä varten on tämmönen samanlainen prikka täällä putkessa ja siihen vaan kamera siitä kierreosasta kiinni. Jos sun riistakamera saa on kierreosa tuolla kameran takana pystyssä, niin silloin tietenkin tehdään sille sopiva kiinnike. Yksi aivan loistava kiinnitystapa on, jos ei halua näitä prikkoja hitsailla kiinni, niin ostaa tämmönen kamerakiinnike polkupyörän tankoon tarkoitettu. Näissä on sitten säätöjä, joka suuntaan voi käännellä. Saa sinne kameran takkaa kiinni tai pohjasta kiinni ja sitten on kallistuksen säävöt ja kaikki. Mulla on kuitenkin kummassakin kamerassa tämmönen pohjaruuvi, niin mä käytän tuota kiinnitystappaa. Ja tuossa mitä kokeilin, niin ihan hyvin saa jalustan kallistelulla säätettyä tuon koko laitoksen suoraan, että tuossa ei säätöjä tarvi. Päällimmäisenä on tietenkin sitten katto. Sillekin on vaan yksi neliöprikka hitsattu tänne putkeen kylykeen kiinni ja kattopelti tuluppaa kätevästi tuon putkeen, että sinne sisällekään ei saja vettä. Yläpuolelta kiinnitys on tämmönen, pultin kanta tuossa ja tää on joku 30 senttiä kanttinen tää kattopelti tässä ja juollaan pikkusen kaarelle, että vesi valluu sivuille ja sitten pikkusen takaviistoon kallella, että vesi valluu mieluummin taaksepäin kuin tuonne kameraan ettei ja häiritte kuvaa ottamista. Sittenkö kyse on ensimmäisestä versiosta, niin niitä parannuksia. Tuo on vähän raskas. Mun ei tarvi kantaa kuin muutama 10 metriä varastolta mun kuuauspaikalle. Semmoiseen ihan näppärä. Mutta jos pitäisi kantaa vaikka 0,5 kilometriä, niin on liian raskas semmoiseen. Ohuempi pystyputki ja sitten joku muu tuonne alas, kun auto vanteen keskiö. Betonirautakehikko tai ohut teräslevy, rejitetty levykin kävi siihen. Joku videoa kahtoa varmaan ihmettelee, että miksi tuo on noin matala, että eikö ne ruukaa olla monen metrin korkeudessa nuo kamerat, vaan
kattokaa se toinen video, minkä mä viime syksynä tekin. Siinä mä selitän, miksi mulla on kamerat nui alhaalla. Ja mä en tähän videoon nyt muuta. Mä lähden hei vaan tuo takaisin mun kuvauspaikalle. Ja katsellaan, jos mä talven mittaassa saisin jotakin mielenkiintoisempiakin eläimiä kuvattua, niin mä laitan videoa niistä tuonne mun YouTube-kanavalle. Morjes!